Mut siis tää on ihan liikaa. Mä laitan ihan punaisella. Eikä oo, se on hyvä. Me matchataan. Mut ihan oikeesti, mä en halua olla punainen. Ootteko te jo kohta valmiita? Onko meillä kiire vai? No ei. Hyvä, koska mä aloitan nyt kaiken alusta. Hei, oikeesti. Ei se nyt ollut niin paha. Sattuuks toi? Ai mikä? Toi mitä sä teet nyt? Ei satu. Oikeesti mun ei ikinä pitäisi yrittää mitään uutta, jos kaikki menee aina vaan pieleen. Pitäis vaan pysyä siinä tutussa ja turvallisessa, niin sit mä olisin aina hyvän näköinen ja just täydellinen. Täydellisyys on ihan yliarvostettua. Sä nähnyt sitä tummempaa huntarajauskynää missään? Se on jossain tossa. Tai sit vois olla vaan niinku jätkä ja vitsi olla vaan yrittämättä yhtään mitään, meikkaamatta ja kaikkea. Vähän vaan laittaa hiuksia ja hajuvettä, niin se siinä. Pilkkaat sä mua? En. Mä haluaisin olla niinku se. No, mä mietin, että voisin ehkä kokeilla kans sieltä. Hei, en mä löydä. Missä? Se oli jossain, oota. Tuolla. Haista. Mä tarviin paperia. Julia. Auta. On rauhoittu, thank god. Samuel, Me pois. mitä nyt? Hienot. Älä naura. Tossa on noit pyhinnoilla. Tai voimme blendaakin niitä. Joo. Tuu tänne.
Joo. Rajataan sun silmät. Mulla on täällä... Tossa. Laitaa. Koska mun mielestä jätkät, kellä on rajatut silmät, on aina paljon kuumempia. Sitä paitsi tää korostaa sun silmiä ihan sika hyvin. Sit ripset. Ei se satu. Mä lupaan sulle. Tadaa! Eikö se hyvä? Mut nyt mun täytyy laittaa itteni, koska sä et voi näyttää paremmalta kuin mä. Kiitos.